Me olemme pelissä. Tervepä terve. Tässä olisi MR-jakso 285 täällä terve ja... Täällä on Haakkus. Joten tämä kanava perustuu erittäin jännän Juttu nimi. Sen kanavan nimihän on Jaakkus, kuten tiedätte. Siinä lukee se kanavan nimi, eikö niin? Ja toi... Vähän niinku suunniteltiin se nimi, kun mulla... Haakkus ja sitten mulla alkaa Jillä tuo. Niin. Joten eiköhän nyt Let's Play numero 1 Halo 3. Jos me saamme 10 tilaajaa, niin sitten me täytämme meidän nimemme. Ja sitten mä oon toi alempiruutunen, joka ampuu ihme juttua. Ja mä oon toi ylempi ruutu. Te kyllä ymmärrätte meidän tosta ääneen lävystä, että mä oon toi ylempi ja toi Haakkus siis. Ja sitten mä oon toi MR-jakso, joka on tuolla alhaalla. Joten eiköhän nyt Let's Play aletaan pelleilee. Ei sitä Let's Playtä. No Let's Playtä. Die you all. Juu. Tähän on tulisia. Hei you, sinä. Mennä minua, tai et sinä minua muuta. Minä menen kuolla. Baseballana. Isokin semmonen. Tää on oikein haaste. I'm gonna kill you, smash boy. Tuolla on tommonen ihme laser. Plasma. Kuole. Wow. Eiku, minne mä heitän granaattia? Beat it down. Mennään aivan väärään Beat it suuntaan. down, peirasin. Mennään aivan väärään suuntaan. Ois se kuollut, jos olisi ollut vielä elossa. Olisi ollut hieno granaatti. No niin, menepä jätkä siitä. Hyvä poika. Hiha! Mitä? Hiljaa kännykkä. Monni. Voimet on tyhjiä. No ei nyt ihan aina. Joskus. I'm not so good. No Tässä tyhjiä vähän pelissä. siinä, koska ne koko ajan hälyttää. Enkä mä jaksa ottaa äänittämällä. Kyllä mä jaksan, mutta... Tai kyllä sä varmaan jaksat, mutta ei kerkeä, koska on asioita kesken. Xbox ei nyt tee. Nyt sinne Xbox. Nyt minä juoksen tästä eteenpäin lujempaa ja vähän äkkiä, ettei minua tapettaisi ja aloitettaisi tästä alusta näin. Tämä on niin vaikeaa. Ei! Mitä? Ei. Ei. Jaha. Lisäri Connect Controller koko ajan pelleilee ton Haakkuksen kanssa tässä. Xbox ei saa pelleillä nyt. Kato, kun tuossa mun toisessa ohjelmassa on... Vikoja. Ei vaan siinä on niinku... kosketushäiriö. Sitä pitää pitää kunnolla. Mun täytyy vähän... Nuoli. Miksi tää hyppää näin alas? Ennen se hyppäsi tosi korkealle. Nyt tää hyppää tonne läskisti, niin kuin läskit hölskyis ilmassa ja se hyppäsi tonne vaan jonkun metrin. Ui. No. Fire. Ei, et oo tosissas. Login out. Hei, mitä? Näinkö mä oikein? En nähnytkään.
En mä tiedä, kun en olisi kyllä pitänyt vaihtaa niitä ohjaimia. Kyllä varmasti olisi pitänyt. Sillä mä kyllä sanoin sulle alussa, että vaihetta, että minä pelaan tuolla ohjaimella, joka lagittaa, tai siis bugittaa, tai siis miten nyt tekkeekään. Mä myös jään sulla miten yön. Oh! Sniper de. Mikä se sieltä putosi? Ai tippu toi juttu. Oikeesti tää hyppää hirveän läskisti. Ja tää mun kontrolli ei nyt toimi. Tää saattaa olla ehkä mun eka ja viimeinen kerta. Oi, mikä tää on? Se on nousu se nipu. Tuo on Eliten sniper. What? Plasma sniper periaatteessa. No niin. Koita nyt onnistua. Lyö sitä turpaa ja se lentää 2000 metriä kauemmas. Sehän oli hyvä asia. Nonni. Teuvo Helsingistä tulee asti sieltä kävelemästä. Hei, mä en sitä tapon. 1000 kilsaa. No tämän vielä. Joo. No niin. Taisi tässä. Se oli moro. Oh no.